Tervetuloa avoimen tieteen seurantamalliluonnoksen lyhyen esittelyyn. Äänessä olen minä, Henrikka Mustajoki, avoimen tieteen sihteeristön pääsihteeri. Seurannan kannalta oleellista on selkeästi määritellä seurannan syyt ja sen tuottamat hyödyt. Avoimen tieteen ja tutkimuksen kansallisen ohjausryhmän nimeämä työryhmä laati seurantamallin kolmen tavoitteen saavuttamiseksi. 1. Seurantamallin tulee tukea suomalaisen tutkimusyhteisön organisaatioiden avoimuuden kehitystä. Seurannan tavoite ei siis ole ensisijaisesti arvioida ja asettaa organisaatioita paremmuusjärjestykseen, vaan tuottaa organisaatioiden kehitystä edistävää ja tukevaa tietoa avoimen tieteen tilasta. Toisena tavoitteena on seurata koko tutkimusyhteisön allekirjoittaman avoimen tieteen ja tutkimuksen julistuksen ja sitä tukevien linjausten tavoitteiden toteutumista. Seurannassa saatava tieto myös tukee tavoitteiden saavuttamista ja tunnistaa mahdollisia erityisiä kehittämiskohteita. Kolmantena tavoitteena seurannalla on tuottaa kokonaiskuva suomalaisen avoimen tieteen tilasta. Tätä tietoa voidaan käyttää myös osana eurooppalaista avoimen tieteen kehityksen seurantaa. Seurannan toteutusta ohjaa 4 perusajatusta. 1. Seuranta kohdistuu suomalaisiin tutkimusorganisaatioihin, eikä sitä laajenneta esimerkiksi tutkimusryhmiin tai yksiköihin eikä yksittäisiin tutkijoihin. Organisaatiot on valittu seurannan kohteeksi, sillä niillä on keskeinen rooli avoimuuden mahdollistajina. Toiseksi, seuranta noudattaa ja tukee jo muualla määriteltyjä vastuullisen tutkimuksen periaatteita, joita keskeisiä ovat muun muassa tutkimuksen ja korkeimman opetuksen vapaus, hyvä tieteellinen käytäntö, tutkijan vastuullinen arviointi sekä toimintakulttuurin läpinäkyvyys ja moninaisuus. Kolmantena, seurannan rakenteessa on etsitty tasapainoa sekä ennakoitavuuden että joustavuuden ja kasvuvaran välillä. Avoimen tieteen toimintatavat kehittyvät nyt nopeasti, joten seurantamallin tulee kyetä kasvamaan niiden mukana. Toisaalta organisaatiolla tulee olla aikaa reagoida uusiin indikaattoreihin hyvissä ajoin ennen niiden käyttöönottoa. Neljäntenä, seurannan tietolähteiden tulee olla luotettavia. Avoimen tieteen tietoa kerätään julkaisujen osalta jo laaja-alaisesti ja strategisesti. Muilla osa-alueilla tietovarannot ovat usein vielä puutteellisia. Siten seurannassa hyödynnetään ensimmäisenä vuosina laajalti kyselyyn kerättyä aineistoa, mutta jatkossa tutkimustietovarantoon kertyvän tiedon osuus kasvaa. Avoimen tieteen seuranta toteutetaan joka toinen vuosi. Toukokuussa lähetetään tutkimusorganisaatioille avoimen tieteen kysely. Kesäkuussa kerätään tutkimustietovarannosta löytyvien indikaattoreiden tiedot. Seurannan tulokset julkaistaan lokakuussa. Avoimen tieteen ja tutkimuksen kansallinen ohjausryhmä puolestaan tarkastelee seurannan indikaattoreita syksyn aikana ja päättää mahdollisista muutostarpeista seuraavaa seurantakierrosta varten. Ja seuraavan seurantakierroksen indikaattorit julkaistaan joulukuussa 18 kuukautta ennen seuraavaa seurantakierrosta. Tietoa avoimen tieteen tilasta kerätään indikaattoreilla, jotka keskittyvät ohjaaviin dokumentteihin, yhteistyöhön, palveluihin sekä avoimen tieteen tuotoksiin, kuten julkaisuihin tai aineistojen metatietoihin. Suurin osa näistä tiedoista saadaan vuonna 2022 toteutettavassa seurannassa kyselyn avulla. Avoimuuden indikaattoreista saadun tiedon avulla kootaan organisaatioille avoimuuden profiilit. Profiilit koostuvat 3 tai 4 osa-alueesta. Kaikille yhteisiä osa-alueita ovat julkaisut, aineistot ja infrastruktuurit sekä toimintakulttuuri, ja opetusta antavien organisaatioiden kohdalla 4. profiilin osa-alue on avoin oppiminen. Jokaiselle osa-alueelle organisaatio saa oman arvion. Avoimen tieteen seurantamallin indikaattorit on pisteytetty. Pisteytys perustuu indikaattorin tärkeyteen sekä sen roolin vakiintuneisuuteen. Pisteet on myös jaoteltu peruspisteisiin ja lisäpisteisiin. Ajatuksena on, että jo pitkään olemassa olleiden keskeisten avoimen tieteen tavoitteiden saavuttamisesta saa suhteessa suuremman peruspistemäärän, kun taas toisaalta uusista avoimen tieteen toimintamalleista pienemmän lisäpistemäärän. Pisteiden perusteella määritellään profiilin kunkin osa-alueen avoimuuden aste, jossa alemmille avoimuuden asteille pääsyyn riittää perustehtävien täyttäminen, mutta ylemmille asteille pääsemisestä edellytetään organisaatiolta myös lisäpisteitä tuottavien tehtävien toteuttamista.
Avoimuuden profiilien perusteella määritellään organisaatiolle vielä myös avoimuuden kokonaistaso. Kokonaisarviossa tasoja on lähtötason lisäksi 5. Tasot on määritelty siten, että seuraavalle tasolle nousemiseen tarvitaan joko 1 askelman nousua 2 osa-alueella tai 2 askelman nousua 1 osa-alueella. Lisäksi ylemmille kokonaisarvion tasoille nouseminen vaatii, että kaikkia profiilin osa-alueita pitää nostaa jonkin verran. Avoimuuden seurannan tulosten hyödyntäminen. Keskeinen periaate on, että seurannassa verrataan samanlaisia organisaatioita toisiinsa. Toinen on, että seurannan perustavoite on tuottaa tietoa organisaatioiden oman kehityksen tueksi. Organisaatio voi toki halutessaan käyttää seurannan tuloksia rahoittajan tai ministeriöiden kanssa käytävissä sopimusneuvotteluissa. Seurannasta voidaan saada myös tietoa yhteisten kansallisten palveluiden ja toimintatapojen kehittämisen tueksi. Ja seurannan tuloksia voidaan käyttää osana kansainvälistä vertailua. Seurantamallin luonnoksen kommentointi on avoinna 27.9.–1.11.2021. Lisätietoja kommentoinnista löydät avoimen tieteen verkkosivuilta. Kiitos.